Hyvää aaton aattoa, moruseni. Se on vähän liukkaisen keli, niin kuin kuvasta näkyy. No. Varovasti liikenteeseen. Että tälleen. Joo. Huomenna on jouluaatto. Itse lähtee joulukäyntiin. Että tälleen. Joo. Pitäisi harvoja vielä tämä etupiha vähän siisimmäksi. Ja tälleen. Joulupukki. Käpikö teidän joulupukki vierailulla, hyvät katsojani? Meinäpä ei käy, kun koskien uski joulupukki ennen. Tähän on uskompas. Kuka näitä lahjoja muuten tuopi? En tiedä. Se on mystistä. Niin kuin se minun lahjoja on mystinen korona, joka vaanii tupia. Joo. Mutta me toivotan kaikille oikein mukavaa päivän jatkoa ja palattavuutta jälkeen.